No niin, rauhaa ystävät. Me elämme hyvinkin vaikeaa ja vaarallistakin aikaa, sillä maailmassamme on sotia ja kriisejä ja sitten meidän omassa maassammekin tämä yhteiskuntarauha on häiriintynyt näiden lakkojen ja taloudellisen taantuman ja laman vuoksi. Hengellisesti me elämme viimeisiä aikoja, joihin liittyy oleellisesti Raamatunkin ennustama maailmanlaajuinen luopumus. Luopumus koskee meidän kirkkokuntiamme, meidän seurakuntiamme ja myös yksilöuskovien elämää. Toisaalta me olemme myös matkalla kohti ahdistuksen aikoja, josta Raamattu mainitsee, että jos niitä ei olisi lyhennetty, niin mikään liha ei pelastuisi. Mutta valittujen takia nekin päivät on lyhennetty. Joku tosin opettaa, että mehän emme uskovina välttämättä joudu näihin, vaan me pääsemme täältä kuin koira veräjästä. No, minä en sitä usko. Ja apostolien teoissakin sanotaan 14.22, että monen ahdistuksen kautta meidän pitää menemään sisälle Jumalan valtakuntaan. Toisaalta Paavalikin opetti jo Timoteusta, että jokainen, joka haluaa elää jumalisesti tässä ajassa, joutuu vainottavaksi. Toisaalta me tiedämme, että Jeesuksen tulo lähestyy ja meidän sielun vihollisemme saatana myös tietää sen. Ja siksi se tekee kaikkensa, että se saisi langetettua meitä uskovia. Minulla onkin sydämellä varoittaa juuri meitä uskovia siitä monista harhoista ja eksytyksistä, mitä tämä antikristillinen aika on täynnä. Me emme kukaan välty niiltä. Maailman henki tunkeutuu seurakuntiin viihteen, liberaaliteologian ja ekumenian suvaitsevaisuuden ja muotojumalisuuden kaavussa. Tämä on nähty. Ja me näemme tämän kaiken ikävällä tavalla keskuudessamme. Uskovien suurin uhka ei tule kuitenkaan maailmasta, vaan se nousee uskovien itsensä keskeltä. Kun Raamattukin sanoo, että sieltä teidän keskeltä, niin nämä nousevat nämä väärät opettajat. Ihmeiden ja merkkien kautta. Ja vielä lisäisin siihen, että etenkin karismaattisuuden muodossa, niin lähellä todellisuutta tai oikeata kuin mahdollista. Karismaattisuus ei ole harhaa, mutta sen vääristymät ovat sitä. Uskon, että Jumala sallii nämä eksytykset ja harhaopit sen takia, että meitä uskovia ja seurakuntia seulotaan. Jumala haluaa katsoa, että ketkä ovat hänelle loppupelissä uskollisia. Jeesus varoitti siellä Matteus 24.12, että kun laittomuus pääsee valtaan, kylmenee useimpien rakkaus. Huomatkaa sana useimpien rakkaus. Tämä koskee uskovia, koska eihän uskomattomilla ihmisillä ole rakkautta Kristusta kohtaan. Jos Jeesus puhuu tästä, niin meidän pitää uskoa tämä. Me olemme todella vaaran kentässä. Jeesus jatkaa Luukas 18.8, että kun ihmisen poika tulee, niin löytäneekö hän enää uskoa maan päältä? Tämä on kylmä totuus. Jeesus on jo aiemmin sanonut muissa yhteyksissä, että vain harvat löytävät sen kapean taivastien ja pysyvät sillä. Suurin osa maailman ihmisistä kulkee suruttomasti kadotusta kohti. Mutta meidän tehtävämme on pitää esillä Kristuksen sanomaa niin kauan kuin me olemme täällä ajassa. Me elämme juuri nyt sitä laittomuuden ja luopumuksen aikaa. Ja todella valitettavaa on, että me näemme, että monet kanssa sisaremme tai veljemme luopuvat uskosta, kun he joutuvat maksamaan siitä hintaa.
Tämä Räsäsen ja Pohjolankin oikeustapaukset ovat vain pintaraapaisu siitä, mitä me tulemme vielä kohtaamaan. Mutta en halua masentaa teitä, uskovat, vaan rohkaista, sillä me tiedämme, että kun me pysymme totisessa viininpuussa Kristuksessa, mikään voima ei voi meitä riistää hänen kädestään. Mutta tässä on se, että meidän pitää pysyä hänessä. Ei lähteä minkä tahansa harhaoppien ja open suuntien mukaan. Lopullisen varmistuksen ja vahvistuksen tälle puheeni aiheelle sain siitä, kun kerran Pyhä Henki herätti minut unesta. Jeesuksen vuorisanan sanoilla, ei jokainen, joka sanoo Herra, Herra, pääse taivasten valtakuntaan, vaan se, joka tekee minun taivaallisen isäni tahdon. Taivaallisen isän tahto on meidän pyhittymisemme, meidän erottautumisemme Jumalalle. Meidän pitää irrottautua maailman synneistä ja himoista. Emme omassa voimassamme, mutta Jumalan avulla. Ystävät, kristillisyyttä ja uskontoa voi harrastaa, mutta on eri asia olla elävässä uskossa. Jeesuksen nimessä voidaan jopa saarnata, profetoida, parantaa sairaita, tuntematta häntä henkilökohtaisesti. Toisin sanoen, Jumalan tai Jeesuksen nimi voi olla meidän huulillamme, mutta se ei ole meidän sydämessämme. On todella vääriä profeettoja ja vääriä Kristuksia ja Jeesuksia. Jeesus varoitti niistäkin. Ei se, että sanoo, että minä Jeesuksen nimessä teen vaikka ihmeeni, todista sitä, että se on meidän Raamatun Jeesuksen tekemää. Koska meidän sielun vihollisemme osaa tekeytyä kaikessa Jumalan kaltaiseksi. Tosin hänellä on vähemmän voimaa, mutta muistuttaa hyvin läheltä sitä aitoa. Matteus 7:23 Jeesus joutuu kerran viimeisellä tuomiolla toteamaan tämmöisille muotojumalisille, että hän ei ole koskaan heitä tuntenut. Sitä he todistelevat, että sinun nimessä me teimme tätä ja tota ja paransimme sairaita ja julistimme. En tunne teitä. Väärä Kristus kenties heillä ollut. On murheellista todeta, että Suomessakin ihmissieluja tuuditetaan tämmöiseen petolliseen rauhaan sillä, että heidät on joskus liitetty kirkon jäseneksi esimerkiksi kasteessa. En puhu sinänsä mitään lapsikastetta vastaan, mutta ei kenellekään voida uudesti syntymistä luvata ulkoisilla tekijöillä. On joku arvioinut, että meidän nimi kristityssä maassamme on muutama prosentti vain uudesti syntyneitä. Joku heittää arvion 2%, joku sanoo, että korkeintaan 10%. 50–500 000. Niitä on todella vähän. No Jumala tietää sen tarkan määrän. Mutta voisi sanoa, että tässä meidän nimikristillisessä maassamme on pakanuutta entistä enemmän. Me olemme muuttuneet lähetysmaaksi, lähetyskentäksi. Meille kuuluu ne samat sanat, mitä Jeesus sanoi aikanaan Nikodemukselle, että joka ei synny uudesti ylhäältä, se ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Siinä ei ole kahta sanaa. Meitä ei voi pelastaa meidän vanhempiemme usko, ei hurskas elämä, ei edes sakramentit. Ainoa, mikä meidät voi pelastaa, on meidän henkilökohtainen sydämen uskomme. Sillä Raamattu vakuuttaa, että sydämen uskolla tullaan vanhurskaiksi ja suun tunnustuksella pelastutaan. Jumalan armon omistamiseen ei riitä pelkkä syntien tunnustaminen tai katuminen ilman todellista parannuksen tekoa eli mielenmuutosta. Sanalaskut 2.8.13 sanoo, että joka rikkomuksensa salaa, se ei menesty, mutta se, joka ne
tunnustaa ja hylkää, se saa armon. Huomatkaa sanaa hylkää. Parannuksen teon tulee johtaa syntiemme hylkäämiseen, jolloin tapahtuu se, mitä apostolien teot 26.20 sanoo, että me teemme niitä parannuksen soveliaita tekoja. Jaakob 2.26 sanoo, että sillä niin kuin ruumis on ilman henkeä kuollut, niin on myös meidän usko ilman tekoja. Näitä tekojahan me toki tee omassa voimassamme, vaan Pyhän Hengen avulla. Mutta se uskoon tulon pitäisi näkyä jossakin. Ei se, että sanoo, että minä olen uskossa, mutta se ei missään näy, se ei johda mihinkään. On sanottu, joku viisas on sanonut, että tunnustamaton synti on sovittamaton synti. Se on synti, jota ei ole anteeksi annettu. Koska tuolla edellä sanottiin, että joka syntinsä tunnustaa ja hylkää, se saa armon. Me tiedämme kaikki, että tieltä on kaksi ojaa, kaksi tietä ojaan. Mennään vasemmalta tai oikealta, mennään Metsähallituksen puolelle. Voisi sanoa näin karkeasti, että on jumalattomuus tai ylihengellisyys. Molemmat johtaa harhaan siltä kapealta taivastieltä, jos meidän tulisi kulkea. Ilmestyskirjassa viimeisissä luvussa varoitetaan siitä, että jos joku lisää jotakin Raamattuun, niin Jumala panee hänen päällensä ne vitsaukset, jotka on Raamattuun kirjoitettu. Toisaalta jos joku ottaa sieltä jotakin pois, niin hänelle ei ole osuutta elämän puuhun ja pyhään kaupunkiin. Näihin samoihin kategorioihin liittyy myös se, jos me lähdemme muuttamaan sanaa, tulkitsemaan sitä eri tavalla. Silloinhan me otamme jotain pois tai jotain lisäämme. Tämä on hyvin selvä totuus Raamatussa. Ja tämä puhuu selvästi näitä erilaisia harhaoppeja kohtaan. Mennään jossakin yli sen, mitä on kirjoitettu, tai sitten jätetään selvästi pois semmoisia, mitä ei voida hyväksyä itselle. Epäkristilliset harhat tulevat usein idästä ja kristilliset harhat villistä lännestä, niin kuin olen käyttänyt tämmöistä sanaa, kun tarkoitan tällä Amerikan Yhdysvaltoja, jossa on pilvin pimeen näitä erilaisia harhaopettajia. Puheeni painopiste on toki kristillisissä harhoissa, mutta aluksi lyhyesti näistä epäkristillisistä harhoista. Tässä on vain pieni otos niistä, mutta antaa ehkä esimerkin siitä, millaisia harhoja on tänä päivänä meidänkin tässä nykyisessä ajassa. Meidän pastorimme Markus piti uuden vuoden saarnassa ansiokkaan puheen uskovien kolmijakoisesta taistelukentästä hengellisessä mielessä. Eli siellä oli oma langennut liha, maailman himot ja houkutukset ja itse saatana. Kaiken pahuuden ja synnin taustallahan on toki sielun vihollisimme, eli saatana, joka pyrkii tekemään myös ja pystyy tekemään ihmeitä. Usein eksytykset liittyvät hengellisyyteen tai niin sanottuun uushenkisyyteen. Ajan trendivirtauksia on idän uskonnot ja filosofiat, meditointi, mietiskely, okkultismi, mediot, spiritismi, jooga, new age, henkiparantaminen, enkeliterapia, mindfulness, valkea, noituus ja jopa vaihtoehtoiset hoitomenetelmät. Sielläkin saattaa olla tämmöinen väärä henki takana. Raamattu kieltää ehdottomasti meitä ottamasta yhteyttä henkimaailmoihin, sillä ne ovat todellisia. Saatana on todellinen ja myös hänen henkivaltansa ovat todellisia. Ja ne helposti sitovat ihmisen salatieteisiin tai okkultismiin.
on vakava asia, että jopa kirkoissa pidetään joogakursseja ja istuntoja ja mindfulness-kursseja. Mindfulness viittaa tämmöiseen mielenhallintaan, pyritään siihen. Jooga ei ole vain rentoutumista ja venyttelyä, päämääränä on saada harrastajansa omaksumaan hindulainen tai buddhalainen oppi ja niiden mukainen elämän katsomus. Mindfulness taas tähtää todella, niin kuin sanoin, elämän hallintaan, mutta ilman Jumalaa. Kaikissa näissä idän uskonnoissa, niin näissä on yhteisenä tekijänä se, mitä saatana esitti Eevalle aikanaan siellä paratiisissa. 1 Mooses 3.5. Sillä sinä päivänä, jona te syötte siitä kielletystä puusta, siis hyvän ja pahan tiedon puusta, teidän silmänne aukeavat ja teistä tulee Jumalan kaltaisia niin, että tiedätte hyvän ja pahan. Todellakin sielun vihollinen pyrkii kaivamaan ihmisestä näitä syntiin lankeemuksessa passivoituneita henkisiä kykyjä ja voimia ja saattaa ihminen pääsemään ikään kuin kiinni maailman energiavirtoihin. Puhutaan alkuvoimista. Jumalan sana kieltää ehdottomasti tämän. Ihminen voi todella kaivaa itsestään yliluonnollisia kykyjä, mutta niiden tuottajana ei ole Jumalan henki, vaan saatana. Olette kenties joskus nähneet semmoisia kuviakin, ihmiset leijuu, puhutaan levitaatiosta. Ne leijuu ilmassa, kun ei varmasti pyhän hengen voimasta. Paholainen teettää hyvin suuria ihmeitä ja ihmiset, jotka on aina ihastuneita ihmeisiin, niin menevät kaikkeen tämmöiseen helposti mukaan. Meidän tulee muistaa se, että meidän voiman lähteemme on Jumalassa. Ja silloin me olemme turvallisilla vesillä. No sitten menemme näihin kristillisiin harhoihin. Näitäkin on hyvin paljon. Enkä yritäkään kattaa niitä kaikkia, mutta ystävät, samalla lailla kuin pieni määrä hapatetta hapattaa koko taikina. Ja samalla lailla kuin rota myrkyssä, niin siellä on vain ehkä prosentti sitä myrkkyä. Se on muuten ihan ravinnerikasta ruokaa rotalle. Mutta se tekee sen rotan myrkyn tappavaksi. Sama koskee näitä harhaoppeja. Jos me emme ole valppaita ja tutki sanaa, tulemme kohta myöhemmin siihen, miten voimme karttaa näitä harhaoppeja, niin me helposti lähdemme mukaan näyttää, että tämähän on ihan oikeaa. Täällä tehdään ihan samoja asioita kuin Jumalan alkuseurakunnassa. Mutta tässä on kyse nyt siitä, että kun mennään riittävästi harhaan, mennään eri evankeliumiin, pois siitä ristin evankeliumista. Ja Paavali julisti siitä vielä, että jos joku julistaa toista evankeliumia, jota hän on teille julistanut, olkoon vaikka enkeli taivaasta, niin hän olkoon kirottu. Haluan painottaa vielä, että tässä ei ole kyse jostakin mielipiteistä tai tämmöisestä tulkintaeroista. Toissijaisissa puhutaan kehällisistä asioista. Niissä voi olla eri mieltä jossakin eskatologisissa kysymyksissä muissa, mutta kun mennään pelastuksen ydinasioihin, siellä jos ajaudutaan väärään evankeliumiin, silloin ollaan jo harhaopissa ja syvällä. Ja nämä harhaopit todella pahimmillaan, ne sitovat ihmisiä. Olen kuullut todistuksia siitä, kuinka ihmiset ovat joutuneet näihin ja joutuneet taistelemaan vuosikausia, että ovat päässeet niistä eroon. Eli hengellisyydestä ylihengellisyyteen ja aivan elämä pilalla pitkän aikaa. Kristillisiä harhaoppia on todella paljon, mutta haluan tässä nyt keskittyä tähän äärikarismaattisuuteen, koska olen siihen törmännyt monissa yhteyksissä.
ja erityisesti menestysteologian ja uusapostoliseen liikkeeseen. On totta, että harvoin näitä näkee tai kuulee saarnattavan niin kuin aivan puhdasoppisesti, että minä olen nyt menestysteologi, kuunnelkaas minua. Sieltä tulee semmoisia pieniä painotuksia ja semmoisia vääristymiä, jotka sitten lopulta, jos niiden perässä mennään, johtaa täysin harhaan Raamatun selvästä totuudesta. On ikävää todeta, että Suomessakin nämä liikkeet ovat rantautuneet tänne eri lailla. Täällä on käynyt puhujia sieltä villistä lännestä ja heidän kirjojaan on käännetty suomen kielelle. Ja valitettavaa on sanoa, että meidän kristillinen mediammekin hyvin kritiikittömästi lähettää heidän ohjelmiaan. Ja jos ei ole tarkkana, niin voi lähteä hyvinkin pahalle harhateille. Kun puhumme äärikarismaattisuudesta niin Suomessa kuin muuallakin maailmassa, pahimmillaan se on tietysti siellä lähtöpaikoilla lännessä, niin me emme voi välttyä siltä, että minäkin olen ikään kuin oman hengellisen taustayhteisöni juurilla. Helluntaalaisuushan on karismaattinen liike. Helluntaalaisuus tuli Suomeen siellä 1920-luvulla. Olen itsekin kuulunut 60 vuotta tähän liikkeeseen ja olen nähnyt hiukan sitä kehityskaarta. Karismaattinen liike noin kaiken kaikkiaan tarkoittaa tätä ylikarismaattisuutta, leviää nopeimmin maailmassa. Niitä on satoja miljoonia ihmisiä vuodessa, tai tällä hetkellä satoja miljoonia, jotka kuuluvat siihen, ja miljoonia tulee joka vuosi siihen lisää. Me, jotka olemme helluntaiherätyksessä, niin me tunnustamme sen, että helluntaiherätykselle on tunnusomaista armolahjat, pyhän hengen kaste, kielillä puhuminen, profetoiminen, ihmeparantumiset. Mutta niin on siellä äärikarismaattisuudessakin. Mutta me muistamme, jotka olemme kauniin olleet tässä liikkeessä mukana alkuvaiheessa, tämä helluntaiherätyskin oli ikään kuin tämmöinen protestiliike maailmallisuutta ja sanotaan kuollutta kristillisyyttä vastaan. Seurakunnat kasvoivat ja herätyskokouksia pidettiin säännöllisesti. Nyt on helluntaiherätyksessäkin, tämä on noin 100 vuotta vanha herätys, on tultu tavallaan sen elämän kaarensa loppuun. Sanotaan, että kun ensin herätysliike, siitä lähtee herätys pois, niin liike jatkuu. Mutta herätystä ei ole. Tämäkin liike on tällä hetkellä pienenemään päin. Siihen voidaan tietysti laittaa monta kysymysmerkkiä, mikä sen on aiheuttanut. Olen muun muassa todennut sen, että tänä päivänä ei juuri enää puhuta herätyssaarnoja. Julistuksen pääpaino on siellä Jumalan armossa, rakkaudessa ja armolahjoissa ja ihmeissä. Harvemmin kuulee sanomia tai saarnoja pyhityksestä, parannuksen teosta tai Jumalan vanhurskaista tuomioista. Ei Jumala ole muuttunut miksikään. Jumala vihaa edelleenkin syntiä ja kuka ei seuraa häntä, niin Jumala puuttuu siihen asiaan. Tunnettu amerikkalainen pastori, kirjailija A.V. Tozer sanoi kerran, että vaikka pyhä henki poistuisi juuri nyt seurakunnistamme, niin toiminta jatkuisi 90% ennallaan. Ei ulkopuolinen näkisi juurikaan mitään eroa sillä. Sillä nyt kun mennään sinne väärään suuntaan, niin tilalle on tullut ihmislähtöisiä ohjelmia. Hengen vaikutuksille ei jää enää paljonkaan tilaa. Jumalan sanan julistuksen tilalla on todella kaikenlaista ohjelmakristillisyyttä ja pääpaino on sielullisissa elämyksissä ja kokemuksissa. Kaikkihan me haluamme kokemuksia näitä, mutta emme me niistä elä. Uuskarismaattisuudessa on mahdollista kokea kääntyminenkin voitelun kautta.
Ei tarvita parannuksen tekoa ollenkaan. Tämmöinen uusi apostoli antaa sulle voitelun, niin nyt sä oot uskossa, ei sun jatkat sillä tiellä vaan, niin hyvin menee. Eli sielullisuus ja hengelliset kokemukset korvaavat aidon hengellisyyden. Olet, että tämä on teille ehkä semmoista outoa, mutta olkoon vaikka rokotteena sitten tulevaisuutta vastaan, koska näitä piirteitä ja tämmöistä opetusta saatatte kuulla. Tavoitellaan enemmän Pyhän Hengen armolahjoja kuin itse lahjan antajaa. Pyhä Henkihän korottaa aina Kristusta. Ja toimintamme tulisikin olla sitä, että me tähdätään yksin Kristuksen sovitustyön ja hänen ylösnousemuksensa julistamiseen. Pyhä Henki tulee murheelliseksi, jos häntä käydään palvomaan Kristuksen sijaan. Täällä äärikarismaattisuudessa mennään just tähän suuntaan, että ei mitään rajaa. Los Angelesissa oli vuonna 1906 Asusa kadulla tämä valtava hengenvuodatus. Ja sieltä oikeastaan lähti rantautumaan tänne Pohjolaankin helluntaa herätys. Mutta siihen aikaan myös tuli semmoinen merkittävä profetia koskien tätä aikaa. Siinä oli kolme asiaa, joka tapahtuu tänä päivänä, varsinkin juuri näissä ylikarismaattisissa piireissä. Ensimmäinen, vanhurskaan elämän sijasta ylikorostetaan voimaa. Toiseksi, ylikorostetaan Jumalan ylistämistä rukouksen kustannuksella. Kolmanneksi, ylikorostetaan hengen lahjoja Jeesuksen herrauden kustannuksella. Jos katsotaan näitä erikseen, niin emme voi välttyä nyt käsittelemästä menestysteologiaa ja tätä uuskarismaattista liikettä, koska niissä on hyvin samanlaisia piirteitä, mutta esimerkiksi menestysteologia tuli Suomeen tuolla 80-luvulla Ruotsista. Livets Uudet oli se, mutta sekin oli saanut alkunsa taas amerikkalaista lähteistä. 90-luvulla oli muun muassa tämmöinen kuin torontolaisuus, joka sekin vei mukanaan sitten monia hyvinkin harhaan. Olen kuullut jopa näiltä itse todistuksia, jotka ovat olleet torontolaisuudessa mukana, että he niin kuin ihastui siihen ajatukseen ja sitten huomasivat myöhemmin, että nyt täällä on menty liikaa ihmiskeskeisyyteen ja siellä oli selviä ylilyöntejä. Monet ovat kertoneet nämä. Eli pääpaino oli siellä todellakin sitten näissä ihmeissä, parantumisissa ja voimallisissa teoissa. Ne ihastutti ja niissä elettiin. Huomatkaa, ystävät, että ihmeet eivät ole automaattisesti merkki siitä, että siellä on Pyhä Henki taustalla. Menestysteologiassa on sitten tämmöistä vääriä oppeja. En käy hyvin laajasti tätäkään selittämään. Onneksi tänäkin päivänä monet julistaa näistä harhoista ja muun muassa Tapani Suonto on muun muassa 10-osaisen sarjan puhuu näitä harhaoppeja vastaan. Mutta siellä muun muassa tämmöistä kuin valtateologiaa, demonioppia, väärää ihmiskuvaa, sovitusoppia ja pyhitysoppia. Valtateologia, sehän sopii monelle ihmiselle, varsinkin kun haluaa olla joku merkittävä ja saada vähän niin kuin nimeä. Ja nuoretkin haluaa sitä, että ihminen on ikään kuin puoli Jumala. Täällä opetetaan, että ihmisille on annettu ikään kuin samanlaiset valtuudet kuin Jumalalla ja he voivat parantaa sairaita ja tehdä suuria merkittäviä asioita. Joku on viisaasti sanonut, että kun etsitään Herraa, saadaan uusi voima. Mutta kun etsitään voimaa, saadaan uusi Herra. Ja tämä on juuri tapahtunut siellä.
siellä kiinnitäänkin katse näihin, että oho, oho, voimaa, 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 lisää, aina vaan voimaa, ei koskaan riitä. Tässä mielessäni voisi sanoa, että luterilaisessa kirkossa on pysytty ehkä raittiimalla pohjalla, ettei ollut lähetetty heti kaikkeen ihmeeseen mukaan. Jumalan sana voi ilmestyä meille voimana, niin kuin sanotaan, että Jumala vahvistaa sanansa ihmeen ja merkeen. Mutta jos me lähdemme pelkästään niiden ihmeiden ja merkkien perässä juoksemaan, niin me menemme harhaan ja varmasti. Nämä menestysteologit vakuuttavat itselleen rikkautta, menestystä ajallisesti ja terveyttä, kaikenlaista menestystä, sillä heidän uskonsa kohdistuu heidän omaan uskoonsa. He uskottelevat itselleen, että kun minä sanoin, että minä saan uuden mersun, minä saan uuden mersun, minä saan uuden mersun, kyllä se pitää tulla sieltä. Niin tämmöisiä uskoliikkeen ihmisiä on mennyt ostamaan joku kalliin auto ja ajatellut, että no Herra haluaa, että hän menestyy. Sitten muut saa kärsiä hänen veloistaan. Mutta tämmöistä järjetöntä touhua on. Ja kuinka irvokasta, että monet tämä menestysteologit, tämäkin mies tässä, Benny Hinni, voi sanoa nimeltä, hän elää ökyrikkaasti, saattaa lennellä yksityiskoneilla ja rahastaa köyhiä ja sairaita, että kun minä suostun rukoilemaan teidän puolestanne. Jos hän ei tee parannusta tai hänen kaltaiset henkilöt, niin uskon, että Jeesus joutuu kerran sanomaan, että minä en ole koskaan teitä tuntenut. He jopa uskovat sen, että Jumala heitä käyttää, jos heidän kauttaan tapahtuu ihmeitä. En epäile, että voi tapahtuakin, mutta kysymysmerkki on, mistä lähteistä nämä ihmeet ovat. He todellakin tämmöisen positiivisen ajattelun kautta niin yrittävät saada kaikkea hyvää itselleen. Ja asettuvat pastoreina ikään kuin kaiken arvostelun yläpuolelle, että minä olen Herran voideltu, älä tule minua arvostelemaan tai arvioimaan, että kosket Jumalan pyhään. Tämmöistä vääryyttä voi olla. Me tiedämme Raamatusta, että on vain yksi todellinen voideltu ja hän on Jeesus Kristus. Mutta näitä valevoideltuja on sitten pilvin pimeä, niin kuin Raamattu todistaa ja Jeesuskin siitä varoittaa. Tämmöinen demonioppi liittyy taas siihen, että he katsovat, että kaikki sairaudet ovat ikään kuin demonien aiheuttavia. Sen takia he ajaa aina sairaan kohdalla niin kuin demonia ulos ihmisestä. Toki oli jo Jeesuksen aikaan joku, jossa oli sitten demonia sairaus, mutta ei se mikään automaatio, että joka sairauden yhteydessä on joku demoni, jota pitää ajaa pois. Ja sitten jos henkilö ei parannu, niin tämä sairas monta kertaa syyllistetään niin, että sinä elät synnissä, kun et parane, tai elät epäuskossa. Näissä parantamiskokouksissa on massoittain ihmisiä, ja niin kuin sanoin, niin on mahdollista, että siellä paranee ihmisiä. Mutta uskon, että siellä ei toimi Jumalan pyhä henki. He myös antavat ymmärtää, että meidän kristittyjen tehtävä olisi ikään kuin sitoa saatanan voimia. Itse asiassa Jeesushan voitti saatanan Golgatalla, eikä meidän tehtävä enää lähteä sillä tavalla taistelemaan saatanaa vastaan. Toki siellä sanotaan, että meidän pitää vastustaa saatanaa. Sillä meidät on lähetetty julistamaan evankeliumia ja voidaan sanoa näin, niin kuin Suontokin sanoi terävästi, että me taistelemme saatanaa vastaan saavutetusta voitosta lähtien. Me olemme jo voittajan puolella. Mikään meitä ei riistä hänen kädestään, kun pysymme hänen luonaan. Ja tässä taistelussa, hengellisessä sodan käynnissä, missä me jokainen olemme, niin tässä meillä on lepo ja rauha Kristuksessa. Vielä otan muutaman asian väärästä ihmiskuvasta. Menestysteologian mukaan niin me ihmiset olemme ensisijaisesti henkiä.
sielu on meillä ikään kuin ruumiissa vankina. Tämä on vanha gnostilainen salaoppiteoria. Raamatusta tiedämme, että me olemme kolminaisuuksia ja meidän ruumimmekin on Pyhän Hengen temppeli, ei mikään vähäpätöinen. Ja siksi meidän pitää siitä pitää huolta. Mutta tämä väärä sovitusoppi juontuu tästä väärästä ihmiskuvasta. En tiedä, olette kuulleet semmoista JDS-opista, jonka mukaan Jeesus kuoli hengellisesti, joutui saatanan kiusattavaksi sinne kadotukseen ja ikään kuin maksoi lunnat saatanalle meidän syntien sovittamisesti. Täysin väärä kuva. Saatanalla ei ole todellakaan mitään osuutta sovitustyöhön. Hän oli sivusta seuraajana. Jos Jeesuksen veri olisi saastunut, se ei voisi puhdistaa meitä synnistä. Toinen korintolaiskirje 5.19 sanoo, sillä Jumala oli Kristuksessa ja sovitti maailman itsensä kanssa. Ei siellä saatanasta puhuta mitään. Eikä lukenut heille heidän rikkomuksiaan. 1 Pietari 2.24 vielä vahvistaa, joka itse, siis Kristus, kantoi meidän syntimme ruumiissansa ristin puulle, että me synneistä pois kuolleena eläisimme vanhurskaudelle ja hänen haavainsa kautta te olette paratut. Jeesus suoritti sovitustyön ristillä ja ruumiissaan kantoi meidän sairautemme ja syntimme. Edelleen heillä on tämmöinen väärä pyhitysoppi, koska he ajattelevat, että he ovat henkiä, niin jos me olemme uusi luomus hengessä, niin jos he nyt sattuu lankemaan ja ruumis tekee jotain syntiä, niin eihän se ollut minä, se oli mun ruumiini. Ja tämmöinen puutteellinen pyhitysoppi liittyy, tai sanotaan johtaa helposti siihen, että monet TV-evankelistat sun muut he ovat langenneet syville syntielämään. Moraalisiin synteihin. Eräs äärikarismaatikko olikin julistanut, kun hänellä oli semmoinen iso seurakunta, että hän huomasi, että kun lopetettiin synnistä puhuminen, niin alkoi seurakunta kasvaa. Joo, kyllä sillä tyylillä mekin varmaan saataisiin tämä tupa heti täyteen. Annettaisiin oikeus kaikkeen synnin tekemiseen, niin mikäpä siinä. Tämmöinen korvasyyhyyn saarnaaminen, niin varmasti se sopii monelle ihmiselle. Ja sen takia ne megaseurakunnat täyttyvät ihmisistä, mutta siellä ei välttämättä toimi aito Jumalan pyhä henki. Vielä muutama sana tästä apostolisesta liikkeestä, joka pitkälti omaksuu samat periaatteet kuin täällä menestysteologian puolella. Nimensäkin mukaisesti niin nämä johtajat ovat apostoleita, nostavat itsensä samalle rinnalle kuin joku Pietari ja Johannes ja muut. Mutta uskon, että tämmöisiä apostoleita ei ole enää tänä päivänä. Ja he kokevat varsinkin sen, että he ovat tämmöisiä voitelun jakajia muille. Ja heillä on vielä tämmöinen väärä oppi, että seurakunta tulee ennallistaa ja varustaa hallitsemaan maailmaa. Ne puhuu 7 elämän alueesta yhteiskunnassa, jotka pitää vallata ja taistella saatanasta voittoa. Sen jälkeen Jeesus voi tulla sitten tänne maan päälle. Kyllä me emme omassa voimassamme koskaan voita vihollista. Siihen tarvitaan Jeesuksen ja Jumalan voimaa. Toki tämmöinen mahtipontinen voima, valtateologia, niin tämä puhuttelee nuoria ja monia muitakin, jotka haluavat ikään kuin korottaa ihmistä. Tämä on täysin vääristynyt kuva siitä ristin teologiasta, jota meille tarjotaan. Jeesus sanoi, että jos joku haluaa olla hänen opetuslapsensa, hän ottakoon joka päivä ristinsä ja seuratkoon häntä. Tuossa äsken lauloimmekin tuon laulun, missä viitataan tähän toisen korintolaiskirjeen 12.10.
kun olen heikko, silloin minä olen väkevä. Paavali sanoo, että Jumalan voima voi tulla esille vain siten, että me tyhjennymme itsestämme. Ei niin, että meistä tehdään suuria. Meistä ihmisistä pitää tulla pieni ja Jumalasta suuri. Ja tosiaan luen vielä tästä sen Matteus 7, 2, 2, 2, 3. Uskon, että Jeesuksen sanat ovat tässä. Herra, Herra, emmekö me sinun nimesi kautta ennustaneet ja sinun nimesi kautta ajaneet ulos riivaajia ja sinun nimesi kautta tehneet monta voimallista tekoa. Ja Jeesus toteaa, minä en ole koskaan teitä tuntenut. Menkää pois minun tyköäni, te laittomuuden tekijät. No sitten mennään tähän tämmöiseen ylistyksen korottamiseen. Me tiedämme, että maailmalla on tämmöinen ylistysbuumi. Puhutaan Hillsong-seurakunnista ja Hillsong-lauluista, ja niitä on seurakunnissa paljonkin laulettu. Ylistys on hyvä asia, eikä ylistysmusiikkakaan ole huono asia. Itsekin laulan ja soitan niitä ja olen jopa tehnyt ylistyslauluja. Mutta en voi hyväksyä sitä, että ylistysmusiikilla katetaan kaikki hengellinen musiikki. Tänä päivänä on monia seurakuntia, missä hengellinen laulukirja laitetaan pois, ei tätä tarvita. Me nyt lauletaan vain niitä ylkkäreitä alussa, lopussa ja välissä ja joka välissä. Mä näen itsekin sen, kun olen 50 vuotta toiminut hengellisen musiikin parissa, niin on köyhtynyt tämä hengellisen musiikin kattaus. Kuinka monet ihmiset ovatkaan tulleet johdetuksi ristin juurelle, kun ovat kuulleet hengessä syntyneen taivaslaulun tai kutsulaulun. Ylistysmusiikilla on oma käyttöpaikkansa, mutta ei se voi kaikkea korvata. Tässä ei ole todellakaan kyse mistään musiikkimausta. Mutta todellakaan ylistysmusiikilla ei voi korvata rukousta, ei sanan saarnaa. Liian paljon olen ollut sellaisissakin tilaisuuksissa, missä ylistysmusiikki kattaa suurimman osan ajasta ja sitten hyvä, että jää saarnalla joku pieni rako. Vielä vaarallisemmaksi tämä asian tekee se, että on olemassa tämmöinen vääränlainen ylistyksen teologia. Sen mukaan ylistys on tie Jumalan läsnäoloon. Minun Raamattuni mukaan tie Jumalan yhteyteen vie Jeesuksen veren kautta. Otan nyt tämmöisen konkreettisen esimerkin. Meidänkin herätysliikkeessämme on käännetty tämmöinen Chachon Korvallin kirja On aika ylistää. Suora lainaus sieltä. Ilman ylistystä ei ole Jumalan valtaistuinta. Ylistys on paras tapa taistella saatanaa vastaan. Ylistyksellä voitamme maailman Jumalalle. En voi yhtyä tuohon. Edelleen Korman siellä hyvin seikkaperäisesti selittää, että jotkut soittimet tai rummutukset tai nämä, niin nämä saa Pyhän Hengen laskemaan. Kyllä tämä on ihmistekoista meininkiä. Sitä se ei varmasti saa aikaiseksi. Ylistyksellä voidaan toki virittää ja saada meidän sielullinen elämä syttymään ja kenties roppakin heilumaan ja muuta, mutta ei sillä automaattisesti henkeä luoda. Mutta näissä uuskarismaattisissa piireissä, niin siellä on vähän niin kuin semmoinen sukkerointimeininki ja valot on niin kuin diskossa ja saattaa savut palaa vielä siellä, että siellä on semmoinen pieni sokeraava tunnelma. Mutta se mikä siellä on todella sitten hankalaa, tästäkin on tietoa, Hillsong-seurakuntien johtajat, ne ovat viime aikoina lankeelleet synnillisiin, moraalisiin asioihin. Kerran haastateltiin podcastissa, Tiittasen kaveri Ristivuotosta haastatteli näitä suomalaisia ylistysseurakuntien johtajia. Ja
ja kysyi, että mistäköhän tämä voisi johtua. Että sitten ne sanoi hyvin osuvasti, että no eipä siellä nyt hirveästi siihen opetuspuoleen puututa. Eli mikä on yleistä täällä Mekaseurakunnissa, niin siellä ei kiinnitetä huomioon pyhityselämään tai muuhun, että positiivisella mielellä mennään eteenpäin. Mutta tämä on semmoinen asia, joka äkkiä valtaa ihmiset, ja kun se tuntuu hyvältä täällä, niin mikäs tässä mennä eteenpäin. Minun ei tarvitse tehdä parannusta eikä elää niin kuin ristiä kantaa, niin kyllähän tämä lihaa miellyttää. Sanoisin vieläpä näin, että tämmöinen, Markusta katson tässä, niin äänekäs rokkaava musiikki, niin sen lisäksi, että se on vaarallista terveydelle, se monta kertaa sulkee meidän korvamme kuulemasta Jumalan ääntä. Menen tähän ensimmäiseen kohtaan, niin satun tuntemaan monia minua paljon nuorempia ylistysmusiikin soittajia, jotka ovat saaneet elinikäisen kuulovamman soittaessaan ylistysmusiikkia liian voimakkaasti. Ja joutuvat sitten turvautumaan kuulolaitteisiin lopun ikänsä. Tätä vartenhan jo laki säätää tietyt desibelirajat, mutta eipä niitä aina noudateta. Toinen asia, joka on vielä tärkeämpi, on se, että Jumala puhuu montakin kertaa meille hiljaisuudessa. Minulla on oma kokemus se, että Jumala monta kertaa herättää minut yöllä ja käy puhumaan Pyhän Hengen kautta minulle jotakin Raamatun paikkaa. Ja monta kertaa saa myös lauluja yöllä. Minulla käy soimaan joku laulumelodia, silloin minun on noustava äkkiä se hyräilemään jonnekin kännykkään, että muistan sen vielä aamulla. Mutta huomaatte, että hyvästäkin asiasta voi tulla parhaan pahin vihollinen. Sitten mennään tähän kolmanteen. Ylikorostetaan hengen lahjoja. Jeesuksen sovitustyö jää helposti varjoon voimakkaiden hengellisten kokemusten alle. Puhutaan ilmestystiedosta, josta monta kertaa karismaatikkoja myös syytetään, että eikö se Raamatun ilmoitus riitä. Jos sieltä nyt saa semmoista ilmestystietoa, joka on ristiriidassa Raamatun kanssa, niin se on toki hylättävä. Eli tässäkin tullaan siihen tosiaan, että armolahjat ja Pyhä Henki korotetaan niin kuin omaan suuruuteensa ja sivutetaan sitten muut Raamatun totuudet. Toki me rukoilemme, itsekin rukoilen armolahjoja ja muita, mutta että jos meidän päätavoitteemme on vain rukoilla niin kuin voimaa itsellemme, voimaa, lisää voimaa, ei ole riittävästi voimaa, lisää ihmeitä, silloin me menemme harhaan. Meidän pitää mieluummin rukoilla, että Herra, käytä minua tahtosi mukaan, tutki minua ja tunne minut, ja jos tieni on harhaan vievä, johdata minut iankaikkiselle tiellesi. Jumala ei kiellä meiltä mitään hyvänsä, mutta jos me olemme todellakin kiinnostuneita enemmän hänen lahjoistaan kuin hänestä, niin me olemme väärällä tiellä. Ensimmäinen Tessalonikkalaiskirje 5.19.21 sanoo, että henkeä älkää sammuttako, profetoimista älkää halveksukko, mutta koetelkaa kaikki ja pitäkää se, mikä hyvä on. Tämänkin minun puheeni te voitte ihan täydellä syyllä ja oikeudella arvioida Jumalan sanan pohjalta ja pitää se, mikä on hyvää. Jossakin on sanottu, että kaikki me erehdymme tai olemme jossakin pielessä, mutta Jumala johdattaa meitä eteenpäin, kun me antaudumme hänen työstettäväksi. Raitis karismaattisuus on sitä, että erotetaan epäaito aidosta. Tänä päivänä tietysti tarvittaisiin paljon henkien erottamisen armolahjaa, mutta ilman sitäkin me tulemme selviämään siitä, mikä on harhaoppia, kun me pitäydymme Jumalan sanaa. Aito kristillisyys on todellakin
ristintien kulkemista. Ristin teologia, ei mitään voimateologiaa. Meistä ei tehdä suuria, meistä tehdään pieniä, jotta Jumala voi meitä käyttää. Toisaalta voisi sanoa myös, että meille ei ole luvattu tässä ajassa, tässä elämässä, elämää ilman sairauksia ja kärsimyksiä ja vastoinkäymisiä. Jumala käyttää niitäkin viisaudessaan. Hän voi joskus parantaa, joskus olla parantamatta. Ja meidän on syytä alistua hänen tahtonsa. Täällä Matteus 2.4 on Jeesuksen varoituksia siitä, että tulee lopun aikana näitä vääriä Kristuksia. Siellä on monessakin kohdassa, mutta luen nyt täältä vain tietyt kohdat. Minä olen Kristus ja he eksyttävät monta ja älkää menkö heidän perässään. Tuolla tai täällä on Kristus, älkää menkö heidän perässään. Sillä vääriä Kristuksia ja vääriä profeettoja nousee ja he tekevät suuria tunnustekoja ja ihmeitä. Jos Jeesus tämän sanoo, niin kai tämä pitää uskoa. Joku tulee, että mä oon Jeesus, mä teen nyt tätä ja ihmeitä tapahtuu. Ja eksyttävät, jos mahdollista, valitutkin. Huomatkaa, että Jumala sallii tämän, että meitä koetellaan, kuka on hänelle uskollinen. Jos me emme pitäydy täysin Kristukseen, niin me voimme ajautua harhaan. Vielä täällä sanotaan, että katso, minä olen tämän teille edeltäpäin sanonut. Nämä ovat Jeesuksen omia sanoja. No, sitten jos mennään tähän tärkeään puoleen, kuinka välttää harhaoppeja? Täällä on ensimmäinen Johanneksen kirje 4:1-3 jakeet. Rakkaani, älkää jokaista henkeä uskoko, vaan koetelkaa henget, ovatko ne Jumalasta, sillä monta väärää profeettaa on lähtenyt maailmaan. Tästä te tunnette Jumalan hengen. Jokainen henki, joka tunnustaa Jeesuksen Kristukseksi, lihaan tulleeksi, on Jumalasta. Ja yksikään henki, joka ei tunnusta Jeesusta, ei ole Jumalasta. Se on antikristuksen henki, jonka olette kuulleet olevan tulossa, ja se on jo nyt maailmassa. Kristuksen pitää olla ykkösenä. Paavali puhuu myös tästä samasta asiasta tessalonikkalaisille. Toinen tessalonikkalaiskirje 2:9-10. Jonka tulemus tarkoittaa antikristusta, jonka tulemus tapahtuu saatanan vaikutuksesta valheen kaikella voimalla ja tunnusteolla ja ihmeillä ja kaikilla vääryyden viettelyksillä niille, jotka joutuvat kadotukseen. Huomatkaa niille, jotka joutuvat kadotukseen. Ja minkä takia joutuvat kadotukseen? Sen tähden, etteivät ottaneet vastaan rakkautta totuuteen voidakseen pelastua. Rakkautta totuuteen, eli Jeesukseen. Ne, jotka eivät hyväksy Jeesusta, niin heidän annetaan eksyä sitten näillä tämmöisillä eksytyksillä. Kerron tähän erään unen. Oli jo vuosia sitten, asumme silloin Nastolassa ja poikani kiinnittivät jo aikoja sitten huomiota näiden äärikarismaattisten harhoihin ja ylilyönteihin. Ja kerran sitten vanhin poikani Eelis antoi minulle sellaisen videon, missä oli kritisoitu näitä äärikarismaattisia asioita. Ja minä katsoin sen ja minun oli helppo yhtyä siihen, että eihän tämä ole tervettä ollenkaan. Vastoin Jumalan tervettä opetusta. No, seuraavana yönä näin unen. Meidän perhettämme kohti tuli semmoinen uhmaava susi. Ja sitten, no, me tapoimme sen yhdessä poikien kanssa. Siinä oli vielä sellainen iso kivi maassa ja sillä teloimme suden pään murskaksi. Sitten sanoin pojilleen, että no, vetäkää se raato pois siitä.
Ja kun he lähtivät vetämään sitä raatoa pois, niin sieltä ilmestyikin miehen hahmo. Koin, että uni oli viesti minulle Jumalalta siitä, että edellisenä iltana katsomassani videossa tämä karismaattinen saarnamies oli susi lammasten vaatteessa. Se ei ollut ollenkaan sitä aitoa, todellista, mitä Jumala haluaa meille osoittaa. Vielä joitakin piirteitä, mihin kannattaa kiinnittää huomio tämmöisen erikoisen, karismaattisen ihmisen kohdalla. Jos hän puhuu kovasti rahasta, niin silloin alkaa niin kuin kilkattaa täällä, että hetkonen, mikä tässä on taustalla, koska he keräävät rahaa. Toisaalta nousee esiin tämä ihmiskeskeisyys. He ovat semmoisia suuria sankareita, lavakarismaatikkoja. Vallan väärinkäyttö ja moraalittomuus. Julistajien hedelmä ei ole se, että tapahtuuko siellä ihmeitä tai vaikka sairaita paranensi. Seurataan heidän elämäänsä. Elävätkö he kristityn vaellusta oikealla lailla? Onko heillä nöyryyttä? Kaikki tämmöiset asiat äkkiä jo saavat missä tahansa ihmisessä äkkiä niin kuin hoksottimet hereille, että tämä ei nyt ole ihan normaalia. Matteus 2.2.2.9 sanotaan, te eksytte, koska ette tunne kirjoituksia, ettekä Jumalan voimaa. Tämä on oikeastaan se yksi tärkeimpiä asioita. Me paneudumme Jumalan sanaan. Emme lisää siihen mitään, emmekä ota siitä mitään pois. Ja kun me luemme Jumalan sanaa, niin Pyhä Henki on meidän kotiopettajamme, joka vie meitä eteenpäin sanan tuntemisessa. Ystävät, meitä kehotetaan todella paneutumaan syvemmälle Jumalan sanaan, sillä se on meidän hyökkäysaseemme saatanaakin vastaan. Näinhän Jeesuskin toimi aikanaan. Ja niin kuin jo aiemmin mainitsin, niin Jeesus on luvannut pitää omistaan huolen. Hän ei meitä jätä. Mutta tämä on realiteetti ja todellisuutta, että me elämme tämmöisessä maailmassa, joka on täynnä väärää hengellisyyttä. Ja meidän pitää osata erottaa se, mikä on aitoa. Meille on annettu Pyhä Henki sitä varten, että hän ohjaa ja opettaa meitä ja hän ei vie meitä harhaan. Saako Jumala teitä runsaasti siunata. Aamen.